Joo, me polttisautoilijathan ollaan oltu yhdessä asiassa todella väärässä, tai me ei ainakaan haluta tunnustaa asiaa itsellemme, tai ainakaan ajatella koko asiaa. Eli aika useinhan me väitetään, että polttisautoilu on parempaa myös siksi, koska meille jää aikaa enemmän. Jos me lähdetään vaikka Lappiin, niin meidän ei tarvitse pysähtyä lataamaan akkuja pitkäksi aikaa matkalla, vaan muutamassa minuutissa matka jatkuu. Mutta huomasin juuri, että polttoainehan on aika kallista. Eli tuommoinen tankillinen 70 litraa maksaa noin 150 euroa. Ja jos mä haluaisin ajaa saman matkan sähköautolla, minkä mä pääsen sillä tankillisella bensaa, niin se maksaisi noin 25-35 euroa. Tai jos käyttää julkisia tehokkaampia latureita, niin se maksaisi noin 10-15 euroa enemmän. Mutta joka tapauksessa se on vähintään 100 edullisempaa kuin mitä tulee polttomoottoriautolla se tankillinen. No, sehän tarkoittaa taas sitä, että meidän pitää tehdä se 100 euroa enemmän. Ja jos keskituntipalkat on tällä hetkellä jossain 20 eurossa, niin meidän tarvitsee tehdä melkein kokonainen työpäivä pelkästään maksaaksemme sen erotuksen, siis per tankillinen yksi työpäivä. Ja nyt kun tätä asiaa rupesi miettimään tältä kantilta, niin kyllä mua tavallaan vähän harmittaa tällainen hienoilla kesäkeleillä, että mun pitää mennä mieluummin päiväksi töihin, kun suunnitella mun matka, että mihinkä mä pysähtyisin puoleksi tunniksi lataamaan autoa per tankillinen. Ja kuinka monta tankillista menee sitten siihen Lapin matkaan, niin monta työpäivää mä teen nyt ylimääräistä maksaakseni pelkästään sen erotuksen. Eli mennään me polttisautoilijat töihin, niin sähköautoilijat voi pysähtyä johonkin ja ehtivät syödä ja juoda kahvia ja heidän lapset kerkee syödä jäätelötkin. Me voidaan sitten omien lasten kanssa vielä vähän haaveilla siitä jäätelöstä.